Monet uskovat, että kun ihminen kuolee, sielu pääsee taivaaseen. Mutta jos on olemassa taivas, niin onko olemassa myös välitila, johon jotkin saattavat jäädä jumiin ja jäädä kummittelemaan? 0,1, 0,2. Haudattiinko sinut tänne? Kuuluu jotain. 1,8. Pysyy tasaisena. 1, 2. Sanoiko se 3? Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät. Saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus ja tässä on Jere. Tällä kertaa teemme lyhyen tutkimuksen Pyhän Pirkitan kirkon raunioilla. Teemme paikalla päivätutkimuksen eli alustavan tutkimuksen ja selvitämme, onko paikalla viitteitä kummittelusta tai muusta yliluonnollisesta toiminnasta. Yleensä tutkimukset tehdään yöllä, koska silloin on rauhallisempaa. Mutta mikäli kummituksia on olemassa, niin jossainhan ne ovat päivälläkin. Pyhän Pirkitan kirkon paikalla saattoi jo 1300-luvulla olla puinen kirkko. 1500-luvulla alettiin rakentamaan nykyisten raunioiden todistamaa kivistä kirkkoa. Kirkko oli rakennettu löyhälle maaperälle ja tästä syystä kirkko halkeili usein ja 1600-luvulla kirkkoa jouduttiin korjaamaan useita kertoja. 1700-luvulla ison vihan aikana kirkko joutui ryöstöjen ja hävityksen kohteeksi. Ja 1800-luvulla päätettiin lopulta kirkosta purkaa katto ja muut tärkeät elementit, jonka jälkeen kirkko rapistui nykyisiksi raunioiksi. Tärkeimmät hautapaikat sijaitsivat kirkon lattian alla ja sinne ehdittiin useita vuosia haudata ihmisiä. Tällä kertaa meillä on houkuttimina viiniä ja leipää, jotka toimivat muistutuksena uskonnollisista rituaaleista, kuten ehtoollisesta. Jos täällä on edesmenneitä sieluja, niin teillä on tänään mahdollisuus kertoa olemassaolostanne. Voitte yrittää kertoa meille myös, miksi olette täällä ja keitä te olette. Tutkitaan paikkaa ensin EMF-mittarilla ja tehdään sitten tarkempia tutkimuksia, mikäli saamme jotain selittämättömiä lukemia. Alustavalla tutkimuksella selvitetään, onko paikalla havaittavissa kummittelua. Ja jos on, niin missä kohdissa ja minkälaista. Eli lähtötilanne on nyt se, että EMF-lukema on 0 ja lämpötila on 17,7 astetta. Lähdetään nyt kävelemään eteenpäin ja tutkimaan tätä paikkaa. Päivätutkimuksia tehdään myös vertailun vuoksi, jotta saadaan selville erot päivän ja yön ilmiöistä. Tällä joen puoleisella kulmalla ei tule mitään lukemaa. Tässä tuulee pikkasen viileämmin tällä järven puoleisella aukeamalla. Ei tule mitään lukemia tältäkään reunalta. Katsotaan seuraavaksi vielä tämä etupuoli tästä rauniosta. Tässä on lukema 0 edelleen. Ei elektromagneettista säteilyä. Hetkinen, 0,2. Tästä portin kohdalta tulee vähän lukemaa. Nyt se hävisi. Voidaan jatkaa matkaa. Etsimme EMF-lukemia, koska uskotaan, että hengillä on oma pieni sähköinen varauksensa. Eli lämpötila on edelleen 17,7 astetta. Ei EMF-lukemia. Joo, ei tässäkään lukemia. No, tässä tulee 0,1. Pysyy vakaana, nyt se lähti pois. Eli yhden portin kohdalta saimme 0,2 ja toisen portin jälkeen saimme 0,1 lukeman. Ja lämpötila on suurin piirtein sama edelleen. 0,3, 0,2. Nyt tästä kulmalta tuli jotain lukemaa. Lämpötila on tasainen. EMF kävi 0,4. Nyt se lukema hävisi. Tutkitaan tätä vielä tännempää. Eli tästä ei tule mitään lukemaa. Tästä tulee 0,1. Eli takakulmalta tuli myös pieni lukema. Täällä on nyt muutamia kohtia, missä on tullut pieniä selittämättömiä lukemia. Ei mitään hirmu isoja, mutta siihen nähden, että kun täällä ei ole mitään sähköjä, niin ei pitäisi tulla edes mitään lukemia. Nollaa näyttää. Tässäkin on 0. Mennään vielä tähän takasivulla. 0,1. No tälläkin kulmalla tulee pientä lukemaa. 0,2. 0,1. Ja nyt loppu.
Eli voitaisiin itse asiassa tästä takakulmalta ottaa nyt seuraavia testejä, koska tässä on nyt pieniä lukemia tullut, niin voitaisiin tutkia, että mistä tässä on oikein kyse. Otetaan tästä paikalta muutamia yksinkertaisia äänityksiä ja katsotaan saadaanko mitään vastauksia. Valitsimme tämän paikan, koska saimme tämän kulman molemmilta puolilta muutamia lukemia. Aloitetaan nyt kysymykset. Jos täällä paikalla on nyt joku, anna joku merkki läsnäolostasi. Jos täällä paikalla on joku, niin miksi olet yhä täällä? Haudattiinko sinut tänne? Kuuluu jotain. Olitko sinä pappi tai muu uskonnollinen henkilö? Haluatko kertoa nimesi meille? Saimme nauhalle outoja henkäyksiä sekä muutamia ääniä, jotka vaikuttivat mahdollisille vastauksille. Äänityksen aikana kuulin ainakin yhden oudon äänen, jolle en keksinyt mitään loogista selitystä. On mahdollista, että äänityksissä ja Spiritbox-istunnoissa saadut vastaukset ovat vain suggestiota ja johtuvat siitä, että ihminen haluaa muodostaa kuulleistaan äänestä sanoja ja vieläpä sellaisia kuin haluaa kuulla. Otetaan vielä valokuvia ympäristöstä ja koitetaan saada niihin tallentumaan ilmiöitä tai todisteita selittämättömistä ilmiöistä. Koitetaan ottaa kuvia täältä rakennuksen sisästä. No, tila on lukossa, joten emme nyt tällä kertaa pääse sisälle ottamaan kuvia. En ole vielä havainnut mitään kummallista, mutta välillä käy niin, että kun käy jälkikäteen kuvia läpi, niin sieltä paljastuu jotain kummallista. Samalla hetkellä kuvan tallentui kasvot, joista tulee mieleen joku ikoninen kuva tai pyhimys. Kuvataan vielä täältä takaseinän puolelta tänne rakennuksen sisälle. Eli tämä katososa on tietysti nyt jälkikäteen uudelleen rakennettu. Tämä ei ole muutoin kuin nämä kiviset osat on alkuperäistä, mutta katos on uutta. Joo, otetaan vielä täältä muualtakin kuvia. Täältä mahtaa tänne. Otetaan vielä tästä etupuolelta muutama kuva myös. Otimme etupihalta myös tällaisen kuvan, johon ilmestyi hehkuva orpimainen ilmestys. Oliko kyseessä vain linssin heijastus, vai olisiko kyseessä voinut olla sittenkin jotain muuta? Monet luokittelevat tällaiset ilmestykset enkelimäisiksi. Ihmisen alkukantaiset vaistot ovat niin vahvat, että kun sivusilmällä näkee jonkun epämääräisen hahmon, niin aivot tulkitsevat sen helposti ihmismäiseksi. Samaan asiaan perustuu myös ihmisen kyky löytää kasvot paikoista, joissa niitä ei oikeasti ole. Otetaan vielä täältä raunioiden keskeltä muutamia mittauksia. Eli tällä keskeltä tätä raunioita tulee 0,3, 0,2. Eli olemme tällä hetkellä sen muinaisen hautapaikan yllä. Tältä reunalta lukema on 0, 1,8. Tämä lukema oli hätkähdyttävän korkea ja poikkeava. Lukema ei voinut olla mikään luonnollinen, eikä se tullut mistään meidän laitteestakaan. Pysyy tasaisena. Se tuli jostain tästä kohdasta. Eli tää oli nyt isoin lukema, mitä ollaan saatu. Ja se on sen verran iso lukema, että voi olla, että me pidetään toi Spiritbox-istunto juuri tuossa kohdassa. Katsotaan vielä, saadaanko muualta lukemia. Täällä näyttää 0,1. Ihan pientä lukemaa. Se oli itse asiassa toi sama portti, missä me saatiin silloin jo aiemmin. Tästä ei tule mitään lukemaa. Lämpötila on tippunut 16,5 asteeseen. Ja tässäkin näiden portteen kohdalta tulee 0,1 lukema melkein säännöllisesti. Lämpötila on tasainen ja ei EMF-lukemaa täällä. Mennään vielä tohon 0,1. Joo. Ei se isompi lukema kuitenkaan. Vaikka tästä? Täältäkään ei tule. No 0,1. Eli kaikkein isoin lukema tuli tuolta pitkältä seonnustalta
joten otetaan Spiritbox-istunto siinä kohdassa. Eli aloitetaan nyt Spiritbox-istunto ja kokeillaan saadaanko tämän laitteen avulla mitään vastauksia. Onko täällä paikalla nyt joku? Ehkä vaimiosta saattoi kuulua. On. Kysytään vielä uudestaan. Eli onko täällä paikalla nyt joku? Ei nyt kyllä kuulu. Eli mikäli täällä paikalla nyt on joku, niin miksi olet täällä? Lämpötila tippuu melkein asteen verran. Miksi olet täällä? Ei kuulu mitään selvää vastausta. Onko sinut haudattu tänne? Olitko pappi tai muu uskonnollinen henkilö? Nyt saimme pienen vastauksen. Olitko sinä siis pappi? Kuulokselta joo. Ihan tuossa sanon. Olitko sinä joku muu merkittävä henkilö? En saa kunnolla selvää. Voit vielä lopuksi yrittää kertoa, mikä sinun nimesi on. En saa selvää. Jos täällä paikalla on nyt joku, niin voit todistaa vielä läsnäolosi jatkamalla tätä numeroleikkiä. 1, 2, 3. Lämpötila hälyttää ja ihan kun sieltä olisi vähän yritetty sanoa jotain vastaavaa. Kokeillaan vielä uudestaan tätä. 1, 2. Sanoiko se 3? Jää vähän epäselväksi. Joo, tosi epäselvä oli, mutta sieltä saattoi kuulua kyllä joku numero. Päätetään Spiritbox-istunto nyt tähän ja sanotaan näkemiin. Lämpötila hälyttää taas. Lopetetaan Spiritbox-istunto nyt tähän ja päätetään tutkimus. Emme tällä kertaa saaneet mitään hirmu selkeitä vastauksia, mutta voi olla, että tällä paikalla on kuitenkin jotain selittämätöntä energiaa. Vastaukset tukivat äänitysten tuloksia ja viittasivat siihen, että kyseessä saattoi olla jokin vanhempi miespuolinen henkilö, ja joka kenties saattoi olla eläessään pappishenkilö. Joka tapauksessa vastaukset olivat liian kummallisia ollakseen vain sattumia. Mahtoiko paikalla siis oikeasti olla jotain aktiivisuutta?